Oikein loistavaa torstai-iltaa Dirty Racingin F2-luokasta. Tänään meikäläinen eli Edinomainen paikkaamassa meidän vakioselostajaa Lehtosta. Mutta eiköhän me tästäkin kuitenkin kisa tänään saada. 16 kuskia tänään paikan päällä USA:n Texasissa Austinissa. 5,5 kilometriä pitkä rata, joka tänään kierretään kisassa sitten 28 kertaa. Ratahan on tuolla IRL-formuloissa ollut sen kymmenisen vuotta. 2012 oli ensimmäinen Austinin GP. Tänään poissa ainakin Aleksi Lah, TM4 ja Morjens. Kolme kuskia siis ainakin poissa, mutta muuten gridillä hyvin. Hyvin paikalla porukkaa. Laitetaan lähetystä varten täältä kellot ja ratakartat näkyviin, kun samalla sinne lähtee. Hyvä porukka jo ensimmäisenä siellä. Oliko Jepju, joka kerkesi radalle ensimmäisenä, joten hypätään hänen kyytiin. Alfa Romeo kuskin. Tässä välissä, kun vielä kuskit ajavat lämmittelykierroksia, voidaan käydä yleisesti läpi, ketä missäkin ajavat. Alpinella Aleksi Lah, joka tosiaan tänään poissa, ja Mr. Gamer. Alfa Romeolla varikkotyttö Jepju 62. Alfa Taurilla Teemu ja Askeilos. McLarenilla Harjuhurja, Kaller. Williamsilla Karvis ja Juti. Mercedeksellä Wingis ja Saksanpähkinä, Red Bullilla Eutus ja Toni, Aston Martinilla Mikelis ja tänään tosiaan poissa oleva Morjens, Ferrarilla TSSM Daniel ja TM4, joka myös pois tänään, Haasilla Tosin ja Mikko H. Pistetilannehan on seuraavanlainen: Daniel selvässä johdossa Ferrarillaan 137 pistettä. Toisena kuitenkin tulee Juti 99 pistettä ja Wingis heti perässä kolmantena 98 pistettä. Neljäntenä Morjens 77 pistettä ja sitten Aleksi Lah 46 sekä Saksanpähkinä 46. Nämä kuusi kuskia siis olisivat tällä hetkellä nousemassa tuonne divarin puolelle. Sanotaan vielä, että Kalle 14, Kalle R 04 14 pistettä ja 15 Karvis 6 pistettä, joten siinä kuitenkin vielä panosta vaikka muille jakaa. Tänään mennään tosiaan USA:ssa, ensi viikolla sitten Portugalissa ja sitten päästään jo näihin ensimmäisille nopeille kierroksille, joka mennään tässä Jepjun kyydissä. Hyvää iltaa myös sinne chatin puolelle, siellä on Tontsako ja Jopelikskin jo erittäin valmiina, niin kuin Sisukallekin. Hyvää iltaa, Aretsa ja X-Pulis. X-Pulis on sen verran reilu kaveri, että morjestaa myös muillekin kuin pelkästään lähetyksissä olevalle. Karanteeni Kossulle erittäin hyviä polttareita sinne. Valitettavasti tällä kertaa itsemies ei taida mennä naimisiin, mutta lähipiirissä taitaa joku tehdä sen riskin. Hyvä riski. Se joskus kannattaa. Jepju tosiaan kohti maali suoraan viimeisissä mutkissaan. Katsotaan, minkälaista aikaa Alfa Romeo kuski tänään saa sitten pistettyä tonne pohjalle, jota muut lähtevät tavoittelemaan. Siellä Ferrari kuskina Daniel tulossa heti perään. Kello näyttää 1.34, 1.24 ja sitten siirrytään saman tien Danieliin, jonka kello näyttää 1.31.859 ja se on paaluaika tällä hetkellä. Seuraavaksi sieltä on tulossa ilmeisesti Eutus 1.34.010. Se oikeuttaa tällä hetkellä toiseen paikkaan. Hypätään hetkeksi. No eipäs hypätäkään, nimittäin Tosinilla ratarajat olivat paukkuneet. Aston Martin kuski Teemu 20. Hän noin puolessa tai on jo tullut yli puolen välin radan ja katsotaan, mihin hänellä aika näyttää. Siellä
Saksan pähkinä Mercedeksellä 1.32.968, 1.32.555 Wingsillä toisella Mercedes-kuskilla. Vielä ihan maltillisia nuo ajat. Eilenhän F3:ssa ajettiin jo USA:n osakilpailu. Ja noita aikoja vielä tullaan varmasti tässä parantamaan. Teemu 1.34.973 oikeuttaa tällä hetkellä kuudenteen paikkaan, kuin Mikko H. samalla on ajanut 1.35.814. Seitsemän kuskia on tällä hetkellä ajan saanut tuonne tauluun. Mikelis, Aston Martin kuski, siinä hieman menee jo nyt sitten kierros mönkään. Häneltä löytyy vauhtia, olin tuossa alkukaudesta Lehtosen Aisoparina muutaman kisan selostamassa ja muutama nimi jää nyt mieleen kyllä, ja yksi näistä tosiaan on tämä Mikelis. Vaikka aika ajo, vauhti ei ollut ehkä mitään parasta mahdollista, mutta kisassa sitä löytyy kyllä enemmänkin. Mr. Gamerillä ja Tonilla myös ratarajat paukkunut, ja Kalle tulee täältä. Tuo kierros on kyllä mennyt selvästi mönkään. 1.48.442, siitä ei ole mitään muuta kuin matka ylöspäin McLaren kuskilla. Siellä Toni tulee varikolle ja myöskin Harju Hurja. Tosin tulee juuri maalisuorelle, saa ajan 1.33.770, oikeuttaa kuudenteen tilaan. Ja ihan hyvä tonne keskikastin puolelle näin alkuun. Ja siellä käydään nyt sitten tsekkailemassa, mitä yleisö tuumaa Tosinin Haasista. Välillä on hyvä kysyä ulkopuolistenkin mielipiteitä. Hans Salosen saarelle hyvää iltaa. Täällä Edi Jouruaa pakotettiin. Hyvä, ettei ase ohimolla. Ja pakkohan se oli suostua, kun ei kukaan muukaan. Ja Peltsille. Peltsi meinaa, että täällä on ammattiselostaja paikalla. Se olisi ihan hieno juttu, jos sellaiset paperit löytyisi. Ei valitettavasti löydy. Nuorena kun olisi tehnyt jotain muuta kuin juossut kaupungilla tyttöjen perässä, niin olisi saattanut ehkä nuokin hankkia, mutta tuli sitä muita ammatteja sitten. Sisukka siellä laittaa chattiin sisäpiirin tietoa, että Mikelis on siirtynyt rattiin noin kuukausi sitten. Sanojensa mukaan ei ole saanut vielä händlättyä sitä, että ajaisi yhtä kovaa kuin ohjaimella aikoinaan. Se on kyllä ihan totta, jos setuppi vaihtuu, siinä on hieman sitten totuttelua hetken aikaa, mutta eiköhän se vauhti sieltä muutamalla yrityksellä sitten tule. Tosinilla täällä on taas jälleen kerran, kun hypättiin Tosinin kyytiin, siellä aika oli nyt hieman mennyt jo pipariksi. Täällä Wingis Mercedeksellä lämmittelykierroksella on sen verran radan alussa, että katsotaan, olisiko täällä muita, jotka olisi aika kierroksella. Aika paljon ollaan nyt sitten varikolla tällä hetkellä, joten radalla on sen verran tilaa, että sinne voisi mennä, ja siellähän sitten kuitenkin toki lämmittelyssä onkin. Hypätään Wingsin kyytiin. Nyt tässä kuitenkin Tontsa K kyselee, mikä rata se sunnuntaina on luvassa. Ja tosiaan ESM on tosiaan sunnuntaina vuorossa. Ne ovat nimittäin vuoroviikoin tuon Divarin kanssa. Katsotaan täältä nyt sitten oikein lunttilapun kerran, että mikä siellä on ensi sunnuntaina tiedossa. Ja taitaapi näyttää tuota USA:ta myös siellä. Elikkä karavaani ei täältä kulje. Mutta mikä se mukavampaa olla lämpimässä Texasissa? Vaikkakin hieman negatiivisissa valossa uutisissa tällä hetkellä on ollut, mutta nyt ajamme e-urheilua. Keskitymme siihen. 1.31.859 tällä hetkellä Danielin paaluaika. Ja Wingis siinä 1.32.55 toisena. Saksan pähkinä sitten toisella Mercedeksellään ottaa tuota kolmatta paikkaa, kun vielä kahdeksan minuuttia jäljellä USA:n aika ajoa.
Ja siitä sä tee sitten Saksan pähkinä nopealle kierrokselle ja otetaan nyt tässä kärkimiesten, tai hypätään kärkimiehen kolmantena olevan Saksan pähkinän kyytiin ja katsotaan mihin tuo kello sitten riittää. Danielilla vauhti näyttää olevan sen verran, että aika iso ero tuohon Wingsiin tällä hetkellä on. Se on se 70 tai 6,5 kymmenystä. Sitten Wingsillä ja Saksan pähkinällä tällä hetkellä tosiaan tuo 30, mutta katsotaan pystyykö tuo Saksan pähkinä tässä nyt sitten parantamaan. Sillä tällä hetkellä ratakartan mukaan onko sitten tulossa uusia aikoja, kun Aston Martin ainakin siellä lähtösuoralla tällä hetkellä. Ja siellä Eutus, joka sitten hieman paranti 1.33-1.37. Saksan pähkinän meno näyttää ainakin lupaavalta. Siinä on jo parannusta tulossa sen 30. Kun Saksan pähkinä kaartaa kohti näitä ensin tätä loivaa nopeaa ennen noita viimeisiä hitaampia mutkia. Erittäin hyvää iltaa myös Hedelmälle sinne chatin puolelle. Ja 1.32-1.74 lähes 80 parantaa Saksan pähkinä, mutta se ei riitä nousemaan kuitenkaan tuolla sijoituslistalla. Sinne jää vielä muutama kymmenys jää varaa parantaa, että pääsisi tuota kakkossia kolkuttelemaan, kun täällä katsotaan sitten Williams-kuskin Jutin menoa. Juti tällä hetkellä neljäntenä 1.32-1.973. Daniel parantaa paaluaikaansa 1.31.506. Tekee entistä vaikeamman aikaajon tuolle Mercedes-kaksikolle. Katsotaan kuitenkin, miten toisen Mercedes-pumpun takaa löytyy, eli Williamsin kuorien alla Mercedes-moottori, niin katsotaan, mihin siinä riittää sitten lahtelaisella Jutilla paukut. Eilen hän nimittäin F3:lla ainakin kisan puolessa draaman kaarta riitti. Taidettiin mennä käsikirjoituksen mukaan aika freestylina. Siellä ei ollut yhtään varma, mitä tulee kisassa lopulta päättymään tai käymään, mutta mielenkiintoinen kisa siitä saatiin. Roponen vei täyden pistepotin. Juti kartaa varikolle. Siitä ei aikaa saada. Askeilus tällä hetkellä seitsemäntenä. Alfa Taurilla tosiaan olin sanomassa, että Roponen sai siinä mielessä täyden pistepotin, että jostain kumman syystä mies taas kerran kairas itsensä paikalle yksi. Voittain kilpailun, ei sitä yhtä ylimääräistä nopean kierroksen pistettä kuitenkaan saanut, joten pieni panos mestaruudelle vielä jäi tuonne Portugaliin. Katsotaan sitten, miten tuo Daniel tänään, jos hän voittaa, niin siinä sitten alkaa pikkuhiljaa mestaruus olla taputeltu, mutta sarja nousuja ja laskuja, niistä taistellaan viimeiseen kisaan asti. Mikko H. Haasilla tällä hetkellä siellä 13.135.814. Ja tällä hetkellä Haasin meno näyttää kuitenkin ihan mallikkaalta, josko sieltä olisi pientä parannusta tulossa. Mahdollisuutta tuonne kympin sakkiin tietysti olisi aina mukava, mutta Mikko ei ainakaan tuosta aikaa nyt saa. Toinen Williams-kuski Karvis taitaa olla hänkin jäähdyttelyllä. Harju Hurja 1.38.151 tällä hetkellä oma aika. Ja oliko sitten jo, minkä hän äsken ajoi tuossa, vai ajaako vielä sitten toisen? Hän on vielä radan alussa. Katsotaan Mr. Gamer, joka lähtee nopealle kierrokseen ranskalaisella Alpinella. Hypätään hänen kyytiin hetkeksi aikaan. Mr. Gamer tällä hetkellä 4 pistettä sarjassa saavuttanut ja on
10 pisteen päässä 14 olevaa Kallea. Ja siinä katsotaan sitten laskia ja sitten ne, jotka säilyy F2-sarjassa, joten Mr. Gamerillä on panoksia edelleen niin tähän kuin seuraavaankin kisaan. Tosin antaa hyvin tietä nopeammalleen tai toiselle, joka on nopealla kierroksella. Tällä hetkellähän Mr. Gamerilla aikaa ei ole ja hieman nyt nuo S-mutkat tuossa vaikeahkolta näyttää. Valitettavasti siinä ei välttämättä ihan hirveän kilpailukykyistä aikaa ainakaan tuonne keskikastiin saada. Juti 132973 tällä hetkellä neljäntenä. Red Bull-kuljettaja Eutus 911 tällä hetkellä lämmittelyllä ja on juuri saapumassa tuohon lähtösuoralle ja ilmeisesti sitten laitetaan hana pohjaa ja katsotaan saako tätä 133-137 tuosta parannettua. Siinä Juti on muutaman kymmenyksen päässä. Jutin päänahka. Ja eikä ole kaukana Toni toinen Red Bullilla 133-146. Siinä on vajaa yksi sadasosa eroa. Red Bullilla siis erittäin tiukkaa ajan puolesta. Chatissa puhutaan polttareista ja polttarit ilman dörtiä. Sehän on vähän kuin häät ilman vaimoa, vai miten sen voisi sanoa, tai toista puoliskoa. Siitähän voisi jonkunlaisen sloganin kehittää siitäkin. Sen verran voi kuvitella, että tässäkin dörtin porukassa muutama huithapeli on, joiden kanssa varmasti hyvät polttarit saataisiin pystyyn. Ilmoitusta vaan, jos halutaan jonkun polttareihin dörtin porukkaan, niin kyllä me varmasti kyydit saadaan. Ja Salosen saarella chatissa analyysiä, että Edi selostaa kuskien korviin. Se voi olla, että muutama sananen sieltä saattaa kuskien korviinkin kantautua. Tiedän omasta kokemuksesta, että lähetystä tulee sivukorvalla. Jos kuulokkeiden läpi kuulee, niin hieman seurattua. Mutta nyt sitten katsotaan, kun Eutus tulee maaliin. Mitä kello näyttää? 133-137 tällä hetkellä parempi aika ja parantaa 30 kymmenyksellä 132-825 tällä hetkellä. Se on kuitenkin pysyy tuossa viidentenä. Tonin aikaa jo tulee päätökseen. Hän ei enää aikaa tuosta paranna, kun tällä hetkellä Alfa Taurin Askeilos on nopealle kierroksellaan. Radan puolessa välissä. Kohti toisen sektorin aika mittauspistettä. Askeilos tällä hetkellä kahdeksantena, tosiaan 133-627. Hieman tuossa olisi varaa parantaa. Tosin ei kaukana ole kahden kymmenyksen päässä seitsemäntenä. Ja Teemu sitten takana 133-751 yhden kymmenyksen päässä. Tiukkaa on keskikastissakin nuo ajat. Ja Jutilla aikaa jo päättyy. Päättyy, mutta niin päättyy muillakin, kunnes tulevat vain maaliin. Uusille kierroksille enää ei lähdetä. Vingis on tällä hetkellä itse asiassa noussut paalulle 131408. Se on nyt mennyt valitettavasti selostamostakin ohi, mutta 133150 ja puolella sekunnilla Askeilos parantaa, mutta ei kuitenkaan valitettavasti nouse tuloslistalla edelleen seitsemäntenä tuossa. Mutta tosiaan Vingis kymmenyksellä kuitannut tuon Danielin ajan, joka tuolla nyt sitten väistää McLarenia, onko sitten, ei ole Harju Hurja, vaan Kaller 404, joka aika identtistä aikaa on tulossa tällä hetkellä kohti maali suoraan.
Siinä on nyt sitten Ferrari Mercedeksen puristuksessa, kun Saksan pähkinä kuittaa tuon kolmannen sijan. Ja puoli sekuntia melkein Kaller parantaa 1.33.401. Siinä kuitenkin yhdeksäntenä, tosi niin vielä. No tosi niin ei paljon matkaa ole vajaa 600 osaa. Erittäin tiukkaa on kyllä täällä keskikastissa varsinkin. Siellä sitten kaikki jo pikkuhiljaa tulleet. Kyllä siinä meillä alkaa pikkuhiljaa olemaan tuo tulos. Tuloslista näiden aika-ajojen osalta. Siellä porilaisia tsempataan. Ovat peräkkäin eikä edes viimeisessä ruudussa ja se jos mikä. Saattaa aiheuttaa tuolla Porin puolella pienimuotoiset torijuhlat. Siitä en tiedä minkälaisia patsaita siellä on vai onko ollenkaan, mutta ne kannattaa suojata. Siellä tietysti Hans Salosen saari ja Erkki V. Porilaista lippua heiluttaen vastaanottamassa nuorempaa väkeä. Kun tässä sitten aika-ajon tulokset. Wingis hienosti paalu paikalle ja TSS M. Daniel Verrillaan toiseksi. Ja Saksan pähkinä kruunaa tuonne Mercedeksen hyvän aika-ajon ollen kolmantena. Jutti neljäs, viides Eutus, 6 Toni, 7 Askeilus, 8 Tosin, 9 Kaller ja 10 Teemu. Ne lähtevät sitten softeella kisaan. 11 Jepju, 12 Mikelis, 13 Mr. Gamer, 14 Mikko H, 15 Karvis ja 16 lähtee sitten Harju Hurja McLarenilla. Semmoiset aika-ajot siinä sitten nähtiin. Hieman annetaan nyt sitten kuskeille aikaa. Kuskeille aikaa tehdä noita kisasäätöjä, mitä nyt vielä aika-ajon jälkeen voi tehdäkään. Sää näyttää erittäin aurinkoiselta ja siellä nyt joku kerkesi jo painamaan. Painamaan loppissa, että ollaan valmiita ja tämähän nyt tietysti hieman haittaa. Haittaa niitä, jotka vielä säätöjä olisi tehnyt. Mutta tätähän kun ei peruuttaa voi, niin se on sitten gridille mentävä sillä mitä on. Lämmittelykierrokselle. Wingsin johdolla. TSSM Daniel tosiaan toisena. Pistetilanne, kerrataan se vielä. Danielillä 137 pistettä. Erittäin suvereenisti. Suvereenisti ajanut tällä kaudella. Nyt siellä ilmeisesti lämmittelyllä jotain tapahtuu, kun muutama kaveri siellä laitettu gridille jo valmiiksi. Joka tapauksessa Daniel 137 pistettä ja Juti toisena 99 pistettä. Wingis 98 pistettä, joten vielä tuosta mestaruudesta saadaan käydä vääntöä. Saksan pähkinä kuudentena 46 pistettä on tällä hetkellä viimeisenä divariin nousijana, mutta perässä tulee seitsemäntenä heti Tosin 43 pistettä, sitten kahdeksantena Mikelis 41 pistettä. 14 Kalleär 04 14 pistettä ja sitten putoamisvaarassa Karvis 79 kuudella pisteellä. Mr. Gamerillä tosiaan 4 pistettä, Mikko Holla 3 pistettä. Jeppi Uhari Hurjaa varikkotyttö vielä kerryttämättä sarjapisteitä. Näyttää ainakin siltä, että hyvin todennäköisesti tänään mennään kuivalla kelillä loppuun asti. Eilen nähtiin kolme babloa radalla. Ja sitten taisi olla, oliko niitä kaksi virtuaalista turva-autoa ainakin tuolla F3B-lohkon puolella, joten saa nähdä, päästääkö täällä nyt sitten ilman babloa
Bablon IG hän kannattaa ottaa seurantaan, Bablo the Safety Car tai vastaavaa. Siellä juttu lentää varsinkin, jos osaat espanjaa. Siellä tosiaan moni kyselee, että missä tullut, ja toiset kyselee, että miksi tulit. Mielipiteitä on yhtä monta kuin niitä kuuluisia, mitä takapuolestakin löytyy. Sitten lähdetään pikkuhiljaa oottelemaan, että josko nuo valot syttyisivät. Viisi valoa. Ja sitten valot sammuvat. Kuka saa parhaimman lähdön? Ainakin Wingis on tällä hetkellä erittäin vahvana. Tulee siitä puolustusasemiin Danielin eteen ja ensimmäisenä tuleekin ensimmäiseen mutkaan. Daniel hieman siellä Mercedeksen puristuksissa ja nyt sitten Teemu ja Karvisko siellä pyörähtävät. Heidän lähtö menee hieman siitä pipariksi, mutta nyt ollaan kärjen osalta jo täällä S-mutkissa ja Wingis johdattaa edelleen joukkoja. TSM Daniel tulee siitä toisena ja kolmantena Saksan pähkinä. Juti neljäntenä Askeilos sitten noussut muutaman sijan. Tuossa katsotaan nyt vielä nämä nousijat ja laskijat. Askeilos tosiaan kaksi sijaa nousseena ja sitten neljä sijaa Mikko Holla. Hän saanut erittäin hyvän lähdön. Valitettavasti Teemulla tuo pyörähdys aiheutti jonkin sortin, tai ei minkään jonkin sortin, vaan ihan sinne peräpäähän melkein. Ja nyt tällä hetkellä siellä on Jepju. Ja katsotaan, mihin tässä nyt sitten kehittyy tämä, kun mennään muutama kierros ja varsinkin kun saadaan tuo DRS käyttöön, niin miten nuo erot tuossa sitten kasvavat. Täällä Karvis siellä 14 koputtelee Teemun taustapeileihin. Ja Mr. Gamer Alpinellaan sitten tuon Mikeliksen. Ei lähde koittamaan sinä. Nyt sitten Mikelis ajaa pitkäksi tuon oman ja nyt siellä hyvä, ettei sitten Karvis. Ja nyt tullaan kyllä. Mikelis menee suoraan varikolle. Onko siinä sitten lähdössä jo tapahtunut jotain, että se on käytävä siipi vaihtamassa? Toni seitsemäntenä, Eutus kuudentena, Askelos viidentenä ja kärjen osalta ollaan siinä, millä aloitettiinkin. Saksan pähkinä Danielin perässä alle sekunnin päässä ja olisi tietysti todella tärkeää pysyä tuossa sekunnin sisällä, kun tuon DRS saa käyttöön. Nimittäin sitten, jos ollaan ulkopuolella, niin sitä on vaikea saada kiinni, jos sitten edellä oleva sen kuitenkin saa. Wingis sitä tosin ei saa missään vaiheessa, jos johtaa kisaa. Mutta näillä näkyvin näyttää kyllä siltä, että voitosta tullaan taistelemaan kynsin ja hampain. Kuka malttaa? Kenellä riittää kärsivällisyys, se nähdään 28 kierroksen aikana. Sisukka mainitsee chatissa, että Mikelis sanoi, että sille tuli jotain damakea, ja sehän tarkoittaa siis sitten että sitä, että se on varikon kautta koukattava. Nämä ensimmäiset kierrokset mennään nytten tässä sitten hyvin pitkälti niin, että sen suurempia ohitusyrityksiä tuskin nähdään, mutta tosiaan nyt tulee ilmoitus, että DRS käytössä 1.36.097 tällä hetkellä Danielilla. Nopein kierrosaika. Ja katsotaan nyt sitten, saako Daniel tuossa ensimmäisellä DRS-asualueella tuolla toisella sektorilla, niin siiven auki sen verran, että päästään tuosta ykkössijasta taistelemaan. Saksan pähkinä on tippunut Danielista jo toista sekuntia, tai lähes toista sekuntia, mutta hänellä on sitten Jutin kanssa täällä omat taistelut. Jutin takanakaan Askeilos ei siipeä auki saa, joten sen verran voi huokasta helpotuksesta. Ja nyt päästään tänne DRS-alueelle ja katsotaan nyt sitten, että mihin tuossa Ferrarissa riittää potku, kun siiven saa auki. Sieltä nätisti menee ilmavirta läpi ja saavuttaa oikein reilusti. Saavuttaa on nimittäin suora vauhtia löytyy, mutta ei lähde turhaan vielä koittamaan. Vielä ei ehkä tarpeeksi lähellä olla, mutta
Josko muutaman kierroksen aikana tuo ohituskin nähtäisi. Omia menojaan tämä kaksikko kyllä tässä tosiaan menee. Nyt Saksan pähkinä jäänyt jo melkein 2,5 sekuntia, joka on kolmantena, mutta Jutin kanssa hän kyllä taistelee. Ja juuri kun mennään tänne Mikeliksen kyytiin, niin mies ajaa sitten sinne seinään, mutta kisa silti jatkuu. Nyt siellä virtuaalisen kypärän sisällä muutama kirosana varmasti tulee ja meneekö siellä sitten viestiä Pablolle, että kiitos, kiitos, jos tulisit. Ajamalla tuolta on nimittäin enää erittäin vaikea päästä haastamaan yhtään ketään, kun täällä haassit taistelevat keskenään. Mikko Hooja tosin ja Teemu liittyy siihen sitten Aston Martinillaan iloiseen joukkoon haastamaan sitten ylemmistä sijoista. Tosin hieman vajaan 8 kymmenyksen päässä ja nyt siellä ykkössektorilla Harju Hurja ilmeisesti hieman pyörähtäneen. Kisa kuitenkin jatkuu, vai onko siellä Jepju sitten? Jepju on kokonaan pyörähtänyt. Sieltä sitten kuitenkin päästään jatkamaan matkaan. Hypätään hetkeksi tähän Tosinin kyytiin. Hän on nimittäin sellaisessa tilanteessa, että Mikko Hoosta olisi kiva päästä ohi. Ja Teemu taas tulee kuitenkin takaa. Ja katsotaan nyt sitten, että tässä kun Teemu ja Tosin saa kumpikin siiven auki, mitä tekee Mikko Hoo. Teemu tulee sitten vasemmalta ja niin tulee muuten Tosinkin, mutta hyvin väistää, kuka saa nyt sitten tuo jarrutuksen ajoitettua parhaiten. Ja Teemu tulee myös Mikko Hoon ohitse, joka menettää nyt sitten 2 sijaa tuossa yhdessä mutkassa valitettavasti, mutta pysyy kuitenkin sitten tuossa Teemun perässä, kunhan nyt tosiaan tuota sekuntia enempää tulee tuota eroa. Tosi jatkaa 9, Teemu 10 ja Mikko Hoo 11. Teemu tällä hetkellä napannut 3 sekuntia jo ilmeisesti tuolta ratarajojen rikkomisesta. Askel on täällä Kallen perässä. Ero on 7/10 McLarenin ja Alfa Taurin välillä. Kun sitten täällä taistellaan taas Tonin Red Bullin ja sitten Eutuksen Red Bulli tallikaverit keskenään, kun tullaan tänne S-mutkiin. Näissä mutkissa eilenkin nähtiin sen verran virheitä, ei nyt mitään suurempaa dramatiikkaa, mutta sen verran noissa, kun tuo linja menee pieleen, niin siellä sitten toinen varmasti tökkää itsensä ohitse siitä, kun tilaisuus vaan tulee ja sieltä vaikea päästä sitten takaisin tuohon rytmiin. Saavutaan DRS-alueelle, Toni ei siipeä auki saa, mutta Eutus saa. Ja nähdäänkö tässä ohitusyritys. Suora riittää helposti työssä nyt sitten, mutta ei lähdetä sen kummemmin koittamaan, ettei kummankin kisa siinä sitten saata. Jos ei pilaantua, niin tullaan ainakaan päätökseen. Juti ja Saksan pähkinä täällä taistelevat tästä 3. sijasta kovaa. Mikelis ottaa kuvien ulkopuolella 3 sekuntia penalteja Teemulla ja Mikeliksellä. Aston Martin kuskeilla nyt sitten tosiaan 3 sekuntia. Muilla vielä penalteja ei ole. Muutama kierros vielä, niin nähdään sitten, kun tuo varikko ruljanssi alkaa, että miten se vaikuttaa näihin sijoituksiin. Ja nyt tulee Juti, yrittää ulkokautta tulla. Siinä vähän ehkä enemmän sellainen pikkukurkkaus tuonne Saksan pähkinän puolelle, vaikka sitten pikkasen saattaa tuossa siipi osua, mutta nekin näyttää siltä, että vauhti ei siitä Jutilta ainakaan katoa mihinkään, joten tuskipa sitä tarvitsee paljon varikolla käydä. Mutta 3 sekuntia tulee Jutille ja se on aina näissä kärkikamppailuissa hieman ruoskaa selkää. Nyt siellä on valitettavasti, onko siellä sitten Tonin kisa on tullut päätökseen. Saadaanko sitten Pabloa radalle? Ainakaan vielä ei ilmoitusta tule. Toinen Red Bulli tosiaan sitten päättää kilpailunsa. Nähdäänkö tästä Harjuhurjan kuvakulmasta? No ei nähdä, kun tuo siivotaan tuo Red Bulli erittäin nopeasti tuolta pois. Tällä hetkellä Pabloa ei radalla nähdä, mutta Daniel on mennyt ykköseksi, ohittanut Vingisin ja täällä käydään nyt sitten voitosta erittäin kuumaa taistelua. 6 kierrosta ajettu USA:n osa kilpailua.
Nyt sitten jännätään, että pysyykö tuo vingis tuossa Danielin kyydissä. Danielilla tuota kyytiä on ollut, kun hän pääsee vapaaseen rataan ajamaan. Saksan pääkinä ottaa kuvien ulkopuolella myös 3 sekuntia. Ja Juti on kuitannut itselleen tuon 3. sijan. Onko siellä sitten ajettu yli? Yli tonne pitkäksi vai mitä siinä sitten on käynyt? Mutta nyt periaatteessa Juti ja Saksan pääkinä on vielä noiden penaltienkin osalta tasapisteissä. Täällä kyllä vingis pysyy erittäin hyvin tuon Danielin mukana, eikä siinä Daniel karkuun pääse. Tästä saadaan kyllä erittäin hyvä, jos mitään draamaa muualla ei tapahdu tai tässäkään, niin erittäin hyvää voittotaistelua. Mikelis jälleen kerran ottaa kuvien ulkopuolella 3 sekuntia, nyt siellä on 6 sekuntia sitten hänellä sakkokassassa. Teemu 3 sekuntia, Saksan pähkinä Juti myös 3 sekuntia. Sektorilla 1 ja 2 tällä hetkellä. Siellä ei sen kummempaa, ilmeisesti käydään vaan ratarajojen ulkopuolella. Ja nyt sitten vingis saa siiven auki, kuinka lähelle pääsee Danielia, kun siellä on jo Mikelis ensimmäisenä kierroksella kiinni otettavana. Saiko tuossa, nyt en huomannut katsoa, saiko Daniel tuossa sitten myös siipeä auki tuon Mikeliksen epäonnisenkin, Mikeliksen Aston Martinin kautta, kun sitä tuolla kierroksella otetaan. Valitettavasti hänen kisa on ollut todella epäonninen. Ja jälleen siellä on nyt sitten sektorilla 1 ja 2, joten näyttääkö peli nyt sitten omiaan, se hieman hämää. Ja nyt sitten Saksan pähkinä on tippunut sen verran tuosta Jutin kyydistä, että ainakaan DRS-alueelle ei ole tulemista. Ja Saksan pähkinä kaartaa sitten varikolle. Alkaako tästä sitten tuo varikkorulianssi, kun Mikeliksen kisa sitten päättyy? Ennen kuin se oikein kerkee alkamaankaan, siinä ei välttämättä ihan hirveästi harmita, vaikka se loppuukin. Mutta valitettava tapaus silti. Nyt jännitetään, että kumpi näistä kavereista tulee ensimmäisenä varikolle vai tulevatko sitten kumpikin yhtä aikaa. Saksan pähkinä tosiaan nyt sitten tippui 7. tuonne Tosinin taakse. Tosinin taakse varikkokäyntinsä jälkeen, mutta tosiaan siellä kaikki edellä olevat käyvät vielä varikolla. Eutus ja Teemu tällä hetkellä varikkokäynnillä ottavat mediumia sieltä alle. Jottiko Saksan pähkinä otti muuten toiset softit nyt sitten myös, eli hänen on vielä tultava sitten nuo mediumit hakemaan. Rengassääntöhän on täytettävä, 2 eri seosta on alla oltava. Ja nyt pikkasen vingissillä taitaa piirtää siinä, joten alkaa varmaan nuo softit jo pikkasen olemaan sellaiset CCM:t tuossa Mercedeksen alla, niin kuin myös Ferrarin allakin. Tämä kuitenkin Austini hieman kuluttaa nuota renkaita, täällä nopeita ja hitaita mutkia, vaikka pilvin pimein. Vielä nämä eivät tule varikolle. Katsotaan sitten, mitä täällä keskikastissa tapahtuu. Hieman nuo erot nyt sellaiset, että sen suurempia kaksin kamppailuja täällä ei taida olla. Täällä perälläkin Teemu jäänyt 15 sekuntia tuosta Jep Juusta ja sitten taas Teemusta Harju Hurja jäänyt 13 sekuntia ja Karvis ajelee täällä ylhäisessä yksinäisyydessään 21 sekuntia seuraavaan. Tarkoittaa sitten sitä, että Daniel ja Vingis saavuttavat nyt sitten seuraavaksi Karviksen, joten siniset liput heiluvat tässä kohta Karvikselle ja Harju Hurja tuskin kerkee tuohon samaan rytäkkään, kun nämä kerkeävät tulevaan varikolle. Tulevatko vielä? Daniel tulee nimittäin nyt viimeisiin mutkiin. Eipäs tulekaan, kun vasta ollaan tällä DRS-alueella. Pitäisi laittaa ilmeisesti silmät päähän täällä selostamossakin. Mutta homma jatkuu ja sirkus kulkee. Täällä Saksan pähkinä ja Tosin taistelevat tuosta 4. paikasta sillä erolla, että Saksan pähkinä on käynyt jo tuolla varikolla. Selvästi etua noista tuoreimmista softeista, kun helposti siinä sitten paremmalla pidolla mennään Tosinista ohi juuri ennen tuota DRS-aluetta ja vielä kaiken lisäksi Saksan pähkinä saa siivenkin auki.
siivekin auki tuohon, vaikka tosin niin kerkesi jo ohittamaan, mutta se ohitus tapahtuu tuon mittauspisteen jälkeen. Sitä tosin ja Juti tulee perässä. Jutihan myös käynyt varikolla, hänellä mediumit alla, joten... Ja nyt siellä kuittaakin sitten tosin, niin ei tuolla kuluneella softeilla nyt noihin tuoreisiin renkaisiin paljon vastusta ole. Vingis varikolle. Daniel jatkaa nyt. Muuta vaihtoehtoa ei ole kuin hana pohjaan Danielin Ferrarista niin kovaa kuin ikinä pääsee seuraavalla kierroksella varikolle. Ja täältä Vingis palaa sitten mediumit alla. Ja mitä todennäköisemmin pitää tuon kakkospaikkansa tällä hetkellä, nimittäin Saksan pähkinä kolmantena sen verran eroa oli tuohon. Ja helpostikin pitää vielä paikkansa. Siinä 3,5 sekuntia tulee eroa vielä tässä radalla oltaessa, joten Vingis pitää tuon kakkospaikkansa. Tosin ja Harjuhurja sekä Daniel vielä varikolla käymättä. Ja tuskin joudumme hirveän kauan odottamaan, kun tuo Daniel tuolta kartaa varikolle hyvin todennäköisesti. Olisiko se aika jopakin nyt? Nyt en aivan, jos chatissa joku tietää, että kuinka kauan suurin piirtein tuolla varikolla tuota aikaa joutuu kuluttamaan, niin voi sinne laittaa. Nimittäin tuossa Danielin ja Vingiksen ero on tuo 19,5 sekuntia. Riittäneekö se sitten Danielille pitämään tuota ykköspaikkaa? Daniel ei vielä tule varikolle. Ollaanko täällä sitten yhden pysäydyksen taktiikalla, nimittäin 20 kierrosta helposti mennään noilla mediumeilla. Se on yksi, mikä on aivan varma, mikäli Pabloa ei radalle tulla näkemään. Siellä muutamat sekunnit paukkuu nytten itse kullekin. Siellä on Saksan pähkinällä ja Jutilla tosiaan nuo aikaisemmin saadut jo 3 sekuntia. Eutus 5 sekuntia ja tuo 5 sekuntia ilmeisesti tullut mitä todennäköisimmin varikon ylinopeudesta. Jepju ja Teemu 3 sekuntia, Mr. Gamer 3 sekuntia. Siellä on Harju Hurjalla jo nimensä mukaisesti 21 sekuntia penalteja. Se tekee kyllä päinvastaista kuin poikaa, kun... Mikäli tuo Pablo vielä radalle tulee, vaikka Harjuhurja tuosta muutaman sijaan nappaisikin, mutta 21 sekuntia on valovuosi formuloissa. Mutta sen kanssa on nyt sitten elettävä, en tiedä mitä siellä on sitten käynyt, kun noin paljon on sekunteja sinne paukkunut. Daniel ohittanut Karviksen kierroksella. Olisiko jopa toinen kerta, kun näin tapahtuu. Nyt sitten 11 kierrosta ajettu tosiaan näillä, tai 11 kierros menossa Danielin softeilla. Kakkossektorilla siellä on nyt sitten Harjuhurja. Harjuhurjan kisa tulee päätökseen. Päätökseen tosin, siinä ei nyt varmaan sielläkään ihan hirveätä harmitusta aiheuta. Se oli jo noiden sekuntien perusteellakin aika pilalle menneitä, kun nyt Daniel todella, hän pelastuu aivan täysin sillä, että tuo Pablo tulee radalle. 20 sekuntia Vingissiin, ja tämä tarkoittaa tietysti nyt sitä, että vaikka tuo porukka nippuun tuossa laitetaankin, niin Daniel pitää paikkansa ja johdattaa sitten Pablon takana porukan uusinta lähtöä kohti. Nyt sitten mielenkiintoista nähdä, että ketä sieltä vielä tulee varikolle. Luulisin, että ainakin Jepju tulee vaihtamaan nuo mediumit tuorempaa gummiin. Ja sitten ensimmäiset saavuttaa jo Bablon. Ja Bablohan ei ruutuajasta luovu, oli kisa mikä tahansa. Aina radalle kuin mahdollista. On se sellainen veijari. Vahaisilla viiksillään punaista Mercedestä ajaen. Joku voisi sitäkin kutsua työksi. Mutta meidän työtä on nyt tällä hetkellä seurata, mitä muualla
tai miten täällä muualla tullaan tuohon jonon jatkoksi. 12 kierrosta ajettu, ollaan noin puolessa välissä USA:n GP:tä hieman vajaa. Siellä käy McLarenkin nyt sitten tuolla maatilan puolella hieman morottamassa tuota yleisöä ja näyttämässä, että oranssissakin jotain hienoa on. Ja hieno autohan tuo on. Old school McLaren. Siellä kysytään chatissa selostajan maanantaisesta pettymyksestä ja pakko myöntää, että välillä se painajais uniin tulee, mutta elämä on jatkuttava, vaikka se välillä pahaa tekeekin. Erittäin karvas pettymys maanantaina, josta opimme sen, että kisat ajetaan loppuun asti, eikä oleteta mitään, vaikka mikä olisi ennen kuin ruutulippu heilahtaa. Ja vielä tuomaripäätösten jälkeenkin. Mutta se on elämää se. Pieniä kyyneleitä aina voi vuodattaa kuitenkin. Niistäkin. Pikkuhiljaa meillä alkaa suurin osa olla tässä samassa nipussa. Pientä hengähdystaukoa voineen pitää tässä. Tämähän nyt tosiaan pelastaa sitten myös tuon perän pitäjien kisan, Mr. Gamer ja Karvis siellä Williamsilla ja Alpinella ajavat kuskit saavat nyt nuo loputkin kiinni, varsinkin Karvis saa sen kuuluisan vihreän sienen. Hänkin pääsee sitten tavoittelemaan noita pistesijoja, 10 parastahan pistettä täältä pokkaa. Karviksella ei kuitenkaan noita penalteja tuossa ole. Joten siinä mielessä ihan kisa tästä vielä hänenkin osaltaan tulossa. Ja chatissa tietysti jatketaan tuota maanantaista episodia. Mutta sehän on tietysti hyvä, että tavalla tai toisella joku pääsee historian kirjoihin. Näin e-urheilumaailmassakin. Sehän on vain viihdykettä kansalle ja tosiaan ihan hyvä, että tuolla omassa striimissä maanantaina tuo mikki on mutella jokaisessa kisassa, että siellä ei sitten sopimattomuuksia tule. Toki taitavimmat kaverit pystyvät ehkä huulilta lukemaan, mitä sanaa siellä päästetään sen 102 kertaa, mutta se siitä. Sen viereen vielä mainitaan chatin puolelle Hans Salosen saarelle, että meissä on jotain samaa siis Jarno Opmiirin kanssa. Taidoista ei ehkä tällä hetkellä puhuta. Meikäläisen taidot saattavat ajotaidot nimenomaan olla tuolta Vissin puolelta. Ehkä Opmiirin nimellä, mutta Vissistä kuitenkin. Safety car, Pablo lähtee pois radalta ja tällä hetkellä sitten katsotaan, kun tuo Daniel määrää tahdin siihen asti, kunnes hän päättää, että nyt lähdetään. Eilen nähtiin pientä dramatiikkaa tuolla F3 P-lohkon puolella ensimmäisessä uusinta lähdössä tuolla keskivaiheella, mutta katsotaan nyt ja toivottavasti ei ainakaan siellä minkäänlaisia palasia lentele, kun hypätään nyt tähän Danielin kyytiin ja katsotaan, kuka siellä takaa on tullakseen. Wingis ainakin varmasti kovasti tuota ykköspaikkaa tahtoisi ja sitten laitetaan kaasu pohjaa. Daniel saa erittäin hyvän uusinta lähdön siinä. Wingis jää puolen sekunnin päähän ja kyllä myös se Jutikin siinä perässä pysyy. Mutta mitään sijoitusten vaihteluita tässä ei vielä nähdä. Erittäin aika varovainen jopati tuo uusinta lähtö, nimittäin ei tainnut olla missään minkäänlaista sijoitusten vaihtelua, kun juuri äsken pääsin sanomaan tuon Karviksen sakottomuudesta, tai noista sekunneista, joita hänellä ei vielä ole, ja nyt hän sitten sen 3 sekuntia nappaa itselleen. Valitettavasti, mutta hana pohjaan. Katsotaan nyt sitten, miten nuo Jepjun hardit tuossa mediumia vastaan riittävät.
Daniel repi nyt jo 1.5 sekunnin eron tuohon Wingsin Mercedekseen, ja sehän tarkoittaa sitten sitä, että jos ei tuosta Wings Danielia enempää kiinni saa, niin suuremmat taistelut käydään tässä 2, 3 ja 4 sijoilla. Toki sieltä Askeilos ja Tosin tulevat myös Alfa Taurilla ja Haasilla. Jutti itse asiassa hyvinkin lähellä tuota Wingsia, se on 0.5 sekuntia tuo ero. Nyt se tietysti pomppaa tuossa Jutin huonon exitin vuoksi melkein tuonne sekuntiin. Jutilla vielä tuo 3 sekuntiakin painaa tuossa, mutta vasta kisan puolessa välissä tässä voi vielä tapahtua yhtä sun toista. Saksan pähkinä ottaa nyt sitten, ottiko hän nyt 3 sekuntia lisää, kyllä. Siellä on 6 sekuntia hänellä plakkarissa. Penaltisekuntteja. Se tietysti aina tekee hallaa nyt, jos Juti ei jotain, eikä varsinkaan Wings tai Askeilos tuolla takana, mikäli näillä sijoituksilla mennään pidempäänkin, niin aina hieman hallaa tekee tuolle taistelulle, mutta sehän on, joku voi sanoa, että voi voi. Kisa on jatkuttava. Daniel repi nyt jo 0.5 sekuntia tuonne Wingsiin, kun kuvien ulkopuolella Jepju ottaa myös 3 sekuntia sitten lisää tuonne sakkosekunteihin. Nyt Saksan pähkinä on erittäin lähellä tuolta. Jutti itse asiassa mennyt Saksan pähkinän ohi, ja katsotaan nyt sitten tässä, vielä ei DRS, nimittäin saa, mutta siellä säästää myös Saksan pähkinä ja sitten tuota Erssiäkin. Ei vielä käytetä kaikkea lisäenergioita, mutta erittäin lähellä ollaan ihan siinä Jutin vaihdelaatikossa kiinni. Wings pikkasen saa huokaista helpotuksesta. Tuohon on 1.5 sekuntia Jutin ja Wingsin välillä. Jutti ja Saksan pähkinä tosiaan nyt tässä sitten oikeastaan ainoat sellaiset kaksin taistelua aiheuttavat. Näytti hieman siltä, että Teemulla olisi pikkasen lähtenyt piirtämään tuo, mutta ei suinkaan. Mikko H. täällä sitten taisteleva Mr. Gamerin kanssa, ja Mr. Gamerin Alpine, onko tulossa sieltä ohi? Ei tule vielä ainakaan. Nyt DRS on samalla saatu päälle, ja Jepju sitten kuittaa tuo Mr. Gamerin leveäksi menneen mutkan. Haassi ja Alfa Romeo siinä peräkkäin. Mr. Gamer ja Karvis tulevat sitten siellä heti seuraavina. Hyvää taistelua nähdään täällä peremmälläkin. Kalle 3.5 sekunnin päässä siinä edellä. Täällä Karviksen kyytiin kun hypätään, niin nähdään tuo koko porukka sitten. Ja nyt siellä on sitten Aston Martinin Teemu pyörähtänyt. Toivottavasti siellä ei nyt minkäänlaista osumaa tule, ja hän tulee turvallisesti tuolla takaisin radalle juuri siihen Mr. Gamerin eteen, kun Karvis ottaa samalla sitten jälleen 3 sekuntia siellä. Nyt on noita penalteja ruvennut rapsumaan itse, jos kullekin hieman enemmän kuin mitä niitä toivoisi olevan. Ja nyt väännetään sitten Mr. Gamerin ja Teemun kanssa täällä peräpäässä, ja vaihdellaan paikkoja. Ja nyt sitten Mr. Gameri, ei kai nyt, tuleeko sitten kisa päätökseen? Ei tule. Hän pääsee jatkamaan, mutta pyörähtää tuossa kuitenkin juuri kun on lähtemässä tuohon DRS-alueella kaasua painamassa pohjaan ja kiihdyttämään, niin Alpine päättää sitten mennä tuonne vielä väärinpäin nenä tulo suuntaan päin, tai sieltä mistä tultiin. Täällä kuitenkin kärjessä Daniel kasvattaa edelleen tuolta johtoa. Se on nyt sen yli 2 sekuntia. Wings toisena tulee täältä. Sama ero about Wingsen ja Saksan pähkinän välillä 2.5 sekuntia, mutta Jutti ei täällä anna Williamsilla periksi. Se on vain 7/10. Askeilos tuolla 2 sekunnin päässä Alfa Taurilla. Nyt sitten tässä nähdään. Katsotaan vielä tuo edelleen 6 sekuntia ja 3 sekuntia nuo sakot. Daniel Wings, Askeilos, Tosin, Eutus ja Kaller, ainoat, jotka eivät vielä penalteja ole tässä GP:ssä hankkineet. Ja sitten Jutti hieman tippunut tuosta Saksan pähkinän kyydissä, niin sen verran, että DRS ei täällä nyt sitten auki saada.
Kun taas sitten, no en nyt Jutti saa sen sitten tuohon alle sekuntiin kuitenkin tuolla sen verran. Williamsissa löytyy tuota suora vauhtia. Samalla kun Tosin ja Askelos täällä taistelevat sijasta 5 ja 6, heillä tosiaan ei kummallakaan näitä penaltisekunteja ole. Tästähän tietysti sitten, jos näin jatkuukin, niin saadaan oikein pätevä loppukamppailu, kun 11 kierrosta on tällä hetkellä matkaa maaliin. Tosin siinä Askeloksen perässä puolen sekunnin verran, ja nyt saa sitten Tosin tuon siiven auki tässä lähtösuoralla ja yrittääkö tuolla ensimmäisessä mutkassa päästä ohi. Siinä Askelos pitää kuitenkin oman linjansa, ei sen verran tai hirveästi tarvi puolustaa, mutta ei sitten kuitenkaan tarvi siinä varoakaan, että tuo Tosin ohi olisi tulossa. Viksu liike Tosiniltakin jättää tuo hieman myöhemmäksi. Vielä ei tarvitse niin hanakasti tuohon lähteä, ettei noita penaltisekuntteja sitten pauku jomalle kummalle. Saksan pähkinä ja Jutin ero nyt sen 1.5 sekuntia. Kärjessä nyt hieman sitten nuo erot ovat revenneet, että siellä ei välttämättä ihan rengasta vasten kilpailua nähdä. Mitä tietysti kaikki toivoisi, mutta katsotaan sitä, jos tässä Askeloksen ja Tosinin kanssa sitä saataisiin. Kaikkialla muualla tuon tuloslistan mukaan näyttää nimittäin siltä, että siellä ei ihan DRS:iä auki saada. Tosin pikkasen jo kurkkii sieltä Alfa Taurin taustapeileistä, että joko pääsis ohi. Himottelee siinä pikkasen ja painostaa Askeloista tekemään virhettä. Mutta tekeekö sitä Askelos, se nähdään nyt sitten tässä kisan aikana. Siellä Karvis on nyt valitettavasti jäänyt jo Mikko Hoosta, joka 11 on 28 sekuntia. Ja siinä nyt ei varmasti kauan mene, kun tuo Mr. Gamerkin tuolla 13. Saa noita sinisiä lippuja. Daniel tulee sen verran kovaa kyytiä Ferrarillaan, että alta pois. Siinä on 3.5 sekuntia Wingixin ja Danielin välillä tuota eroa. Kummallakaan ei kuitenkaan penalteja, se riittää, kun jompikumpi käy siellä hieman pyörähtelemässä. Muutama piruetin tekemässä, niin tuo ero kutistuu olemattomiin. Hans Salosen saari siellä edelleen chatissa erittäin aktiivisena. Kiitos siitä, täällä on aina mukava, kun chattiin laitetaan tekstiä sieltä. Mukava niitä lukea, aina kun varsinkin näin, kun hieman seesteistä tässä kisassa, ei sen kummempia ohitusyrityksiä nähdä. Siellä mainitaan, että Edi selostaisi vaikka ruohon kasvamista, ja täytyy sanoa, että siinä aikamoinen työ saisi olla, että siitä kiinnostavan saisi, mutta tietysti sitä ei aina kannata yllyttää hullua, jos sitä joskus sitäkin koittaisi. Muutaman vesilasillisen se tarvisi, jos rupeasi kurkkua kuivamaan, kun siinä meinaa nyt Wingixillä käydä ne legendaariset ja käydä perä mennä toiseen suuntaan ja etupää toiseen suuntaan, mutta kuvan perusteella ainakin siitä selvitään nyt sitten pelkällä säikähdyksellä. Jutti on pikkasen ottanut tuota Saksan pähkinää kiinni, joka tarkoittaa nyt sitten sitä, että nähdäänkö tässä vielä sitten se, että saataisiin tuonne seuraavalle DRS-alueelle siipeä auki ja sitä kautta sitten päästäisi lähemmäksi tota Saksan pähkinää. Williams kuskilla erittäin hyvää kisaa tällä hetkellä ajettu. Ei valittamista, sen verran valittamista tietysti, että nuo penaltisekuntit on tuolla, mutta radalla pysytään. Ei olla saamassa DRS auki Jutin toimesta. Täällä edelleen jatkuu tämä kissa- ja hiirileikki, sellainen kärsivällinen kissa- ja hiirileikki, kumpikaan ei oikein tee juuta eikä jaata tähän. Askelos ei tee virheitä ja Tosin malttaa odotella, näinhän se kuskin näkökulmasta pitäisikin mennä, kun nyt sitten Tosin lähtee kokeilemaan
Ja nyt päästään jo sitten askelosten ohi, ellei sitten lähde kuitenkin jarrutus sen verran myöhään, että Alfa Tauri tulee sieltä rengasta vasten ja kuittaa saman tien tuon viidennen paikan itselleen. Tosin siinä onneksi näkee, että askelos tulee oikealta puolelta ja nyt saadaan sitä pikku jännitystä tähänkin kisaan, kun askelos tosiaan pitää tuon viidennen paikan. Tosin on kuudentena siellä Eutus sitten seitsemäntenä kärkkyy, josko nuo kaksi kaverusta tuossa hieman hipaisi toisiaan, mutta näin ei tapahdu, tai ehkä pikkasen osuukin, mutta ei merkittävästi. Askelos saa kuitenkin erittäin hyvän exitin tuossa nyt sitten, ja mittauspisteellä sen kyllä saa juuri, taitaa olla juuri, että tosin ei saa tässä siipeä auki. Kyllä näin on, ei saa tosin siipeä auki, nyt on erittäin tärkeää pysyä kuitenkin tuolla askeloksen perässä, kun siellä on kolmannella sektorilla sitten Teemu ilmeisesti pyörähtänyt Aston Martinillaan. Mikko H. saavuttaa hänet kuvien ulkopuolelta. Ja meneekö nyt sitten ohikin? Mikko käy nyt sitten varikolla. Ilmeisesti siinä sitten jotain on kuitenkin tapahtunut ja käy hakemassa tuoretta kumia alle, kun Kaller myös hakemassa tuoret softit. Ja nyt sitten jonkinlainen varikorumpa tässä alkaa, kuin tosiaan uutta softia sinne haetaan. Jepjulla 8 kierrosta ajetut hardit alla. Nämä mediumit kuskit tuskin tulevat enää varikolla käymään, mikäli Pabloa radalla ei näy. Pikkasen kasvoi nyt jälleen tuossa Tosinin ja Askeloksin tuo ero, mutta Eutus on ottanut Tosinia kiinni. Hän on nimittäin nyt sitten täällä siipi auki tulossa Tosinin ohi. Pääseekö vielä tässä vaiheessa? Vauhti on kyllä sen verran kovaa, että seuraavalla voidaan jo odottaa ohi yrittämistä ainakin. Red Bullin Honda moottorissa nimittäin riittää nähtävästi potkua, vaikka sitä on riittänyt myös tuossa Haasin Ferrarin moottorissa, joka Haasilla on. Ja nyt sitten yrittää jo Eutus pikkasen, ainakin himottelee tosiaan, että varo nyt, täältä tullaan. Nämä nopeat mutkat ensin ja sen jälkeen nuo hitaat viimeiset mutkat, jonka jälkeen sitten Eutus saa tuon DRS:n auki. Nähdäänkö siinä sitten ohitusyritys? Tosin ei valitettavasti sitä nimittäin saa auki. Ja nytkö nähdään sitten tuohon ensimmäiseen mutkaan, tuleeko sisä- vai ulkokautta Red Bulli Haasista? Nyt on sisäkautta, olisi tilaa ja kokeilee, tulee. Tosin antaa hieman siinä kyllä herrasmiesmäisesti tilaa ja lähtee sitten jahtaamaan Eutussia sitten heti perään näihin S-mutkiin. Tästähän saadaan nyt sitten sitä sijoitusten vaihtelua, nimittäin askelos karkaa jo tältä kaksikolta, kun Eutus ottaa periaatteessa tuon askeloksen paikan. Katsoinko sitten oikein, että siellä nimittäin jälleen taas keltaiset liput hieman heilu, onko hän nyt sitten Karvis vai Mr. Gamer? Mr. Gamer näyttää täällä menevän hieman omia reittejään, mutta pääsee sitten, jos ei ilman, niin kompassin kanssa takaisin oikealle ajolinjalle. Käydään pikkasen kärkeä katsomassa tässä välissä Daniel täällä ylhäisessä yksinäisyydessään. Tuo punaista Maranellon petoa ensimmäisenä. Jos mitään kummempaa ei tapahdu, niin voi ainakin todeta, että erittäin tyylikästä ja varmaa on tuo Danielin ajaminen tänäänkin ollut. Wingis toisena ja hänelläkin eroa on tuohon Saksan pähkinään se 3, melkein 4 sekuntia plus siihen sitten vielä nuo sakkosekuntit. Juti on nyt sitten hieman pikkasen taas ottanut Saksan pähkinää kiinni, mutta vielä ei olla sekunnin sisällä, kun täällä sitten edelleen tosin on nyt sitten 80 päässä tuossa Eutuksen takana ja saa siiven auki, mutta tuskin sen verran eroa kuitenkin tuossa on, että ei vielä lähde tässä koittamaan yritystä, mutta miten sitten toisella DRS-alueella, siellä se saattaa sitten tapahtua, jos nuo S-mutkat kuitenkin menevät niin kuin siellä kypärän sisällä toivotaan. Hyvin näyttää kummallakin menevän nämä täällä. Tuleeko siinä sitten Tosinille varoitusta tuosta oikomisesta? En nyt nähnyt, menikö tuo koko auto tuolta ratarajojen ulkopuolelle, mutta Teemu vetää tällä hetkellä nopeimman kierroksen. Ja Jepju ottaa taas vuorostaan sitten 3 sekuntia lisää plakkarin. Ja nyt oliko Tosin nyt sitten taas saa, oli kyllä saa siiven auki ja nyt sitten katsotaan, että riittääkö tämä pidempi DRS-alue siihen, että
tullaan tuon Red Bullin ohi, ei ainakaan tällä hetkellä. Se taisi nimittäin mittauspisteen jälkeen tuo ero menevän nimittäin sinne sekunnin päälle, ja silloin siinä nyt ei sitten voi muuta toivoa kuin saavuttaa vaan tuota edellä olevaa. Eutuksella tällä hetkellä nimittäin kyytiä jonkun verran on, nimittäin ei ole kaukana tuo askeloskaan. Juti on repässyt jo askeloksen 10 sekuntia. Karvisukkuvien ulkopuolella ottaa 3 sekuntia, otetaan nyt hetkeksi nuo penaltit vielä näkyviin. Siellä Jepju on ottanut 9 sekuntia. Niin kuin myös Karviskin, sitten Kalle ja Teemu ottanut 6 sekuntia. Muilla sekuntit ovat 3 sekunnissa, jos niitä on ollenkaan, kun sitten tosin jälleen ahdistelee sieltä eutusta ja huutelee sieltä kypärän sisältä, että voisitko väistää. Eutushan ei sitä tee, ellei ihan pakkoa. Ja kun kilpaa ajetaan, niin se ihan pakko ei sieltä ihan heti välttämättä tule. Juti on nyt siinä ja siinä, että saavuttaisiko tuota Saksan pähkinää. Katsotaan nyt vielä, että tuolla on, no tosiaan se on 6,3 sekuntia edelleen kummallakin. Mutta tietysti jos tuo Juti pääsisi hieman lähemmäksi tuohon nimenomaan tuohon sekunnin sisään tuota Saksan pähkinääkin, niin siinä sitten voisi pikkaisen nuo penaltitkin paukkua jompaa kumpaan suuntaan, kun pientä painetta sitä laitetaan siellä nyt. Mikko H. on varikolla, onko siellä sitten käynyt jotain vai kokeillaanko sitten ihan vaan esimerkiksi tuoreella softeella jotain erikoista, kun Daniel aloittaa tästä 25. kierroksen eroa vingiksiin, on sen 7,5 sekuntia. Täällä kärki kaksikko ajaa omaa, niin sanotusti omaa kisansa Saksan pähkinä ja Jutin kesken. Tässä voi vielä jotain pikku juttua kehkeytyä, kun taas sitten täällä askelos ajaa 10 sekunnin päässä. Ja nyt sitten Eutus ottaa 3 sekuntia, ja tämähän sopii Tosinille, jolla ei vielä penalteja ole. Ehkä se nyt hieman sitten tappaa tuota kaksintaistelua, koska Jepju on Tosinin takana ja melkein, tai onkin 13 sekunnin päässä. Kunhan tuo Tosin nyt vain pysyy tuossa sitten 3 sekunnin sisällä. Eutus on jo hieman nimittäin kasvattanut tuota eroa tuohon Tosiniin. Eikä tuohon askeloksenkaan enää ole kuin tuo 1,5 sekuntia. 3 kierrosta matkaa maaliin ja tapahtua voi periaatteessa vielä ihan mitä vaan. Jos ei muualla, niin sitten viimeisessä mutkassa. Nyt sitten kun ratakarttaakin katsoo tuossa noin, niin hieman hajallaan nuo autot tuolla ovat. Siellä Karvis ja Mikko H. sekä Teemu käyvät tuosta viimeisestä pistesijasta. No eipäs. Pyörähtääkö siellä nyt sitten Saksan pähkinä? Näytti. No en tiedä, pyörähtikö vai katsoako. Katsonko ihan väärää kisaa, nimittäin ratakartan mukaan, kun katselin siellä tuo Mercedes jäi hieman tuonne hitaamman puoleiseksi, mutta se tuskin. Ei, kyllä se on Juti päässyt nyt sitten kolmanneksi siihen Saksan pähkinän ohi. Jonkinlainen moka siellä on kyllä sitten käynyt. Ja Saksan pähkinällä vielä tuo 6 sekuntia Jutin 3 sekuntia vastaan. Ei tietysti hyvää tee. Täällä nyt sitten Eutus on ottanut tuon askeloksen kiinni sen verran, että kävästiin jo tuossa alle sekunnin päässä. Siinä toki Eutuksella nyt se 3 sekuntia, askeloksella sitä ei ole, Tosinillakaan ei sitä ole, joten jos näillä sijoilla ja tällä tavoin tullaan maaliin, niin Eutus tulee tippumaan tuohon Jepjuun eteen. Mutta katsotaan nyt loppuun, ei pitäisi puhua mitään ennen kuin lopulta sitten kisa on päättynyt. Tosiaan tällä Danielin Ferrari suvereenisti johtaa tulossa kohta toiseksi viimeiselle kierrokselle ylhäisessä yksinäisyydessään, niin kuin vingiskin. Jutin ja Saksan pähkinän erokin nyt tuossa kasvanut jo 5,5 sekuntiin. Askelos, Eutus ja Tosin täällä vielä käydään
pienimuotoista kilpailua. Haluaako Eutu sitten fyysisesti mennä ihan tosta tai yrittää mennä tuon askeloksen ohi? Koskaan hän ei tosiaan tiedä, vaikka tuosta ohi menisi ja askelos pyörähtäisi, niin sehän oli sitten siinä se penalti ei vaikuttaisi. 3 sekunnissa tuskin askelos pyörähtänyt tai autoa saisi matkaan uudestaan, mutta tosiaan ei nyt jinksailla täällä ketään. Toivotaan kaikille kuitenkin menestystä. Täällä Jepjuu tulossa varmasti 8. sijalla 13 kierrosta ajatuilla hardeilla, Kalle 9. McLarenilla ja Teemu sitten kiinni tuossa viimeisessä pistesijassa. Matkaa karvikseen on 21 sekuntia, joten Teemun ei tarvitse kuin varmistella tuota yhtä pistettä 3. sektorilla. Ja nyt se Teemu on nyt sitten siellä pyörimässä radan ulkopuolella. Hänen onnekseen tuohon karvikseen on sen verran matkaa, että karvis ei häntä kiinni saa. Nyt vain rauhallisesti nuo renkaat saattavat olla hieman kuumat. Käydään pikkasen siellä ulkopuolella nyt sitten rauhallisesti vain, niin tuo piste tulee kotia sitten. Täällä tosin on hieman jäänyt tuosta Eutuksesta. No se on se saman verran kuin aikaisemmin ja Eutuksella on tällä hetkellä siipi auki. Lähteekö kokeilemaan askelosta sitten ohi tuosta? Ei ainakaan tällä hetkellä. Tämä nimittäin nyt olisi se ainoa, missä ehkä tätä ohitusta saatettaisiin nähdä, mikäli mitään ihmeellisyyksiä ei tapahdu. Siellä Hans Salosen saarikin mainitsee, että kukaan ei halua olla Hannu Hanhen tallikaveri. Ja tällä hetkellä kyse taitaapi olla selostajastamme Lehtosesta, joka tuolla ESN puolellakin ajelee tänään mukamas tärkeimmissä asioissa ja riennoissa. Laittanut muut hommiin kuin itse juhlimassa. Välillä niinkin päin, mikäs tässä ollessa. Daniel aloittaa viimeisen kierroksen ja on itse asiassa jo puolessa välissä siellä, kun karvis ilmeisesti hieman siellä pyörähtelee, mutta se ei nytten tällä hetkellä Danielin menoa haittaa. Daniel on tulossa voittajana maaliin, jos mitään ei tapahdu. Vingis 10 sekunnin päässä Mercedeksellään. Ferrari Mercedes ja sitten Juti hienosti. Kärsivällisesti ajanut Williamsillaan tällä hetkellä kiinni tuossa 3. paikassa. Saksan pähkinä, onko vielä se 6 sekuntia? Kyllä, ja sehän riittää tuohon askelokseen, joka Alfa Taurilla tällä hetkellä 5. Eli 4 kärki on tuo, mikä tuossa nyt sitten näkyykin. Ja kun Jepjuu ottaa vielä viimeiset sekunnit kuvien ulkopuolella. Ja sektorilla 3 tapahtuu jotain, kun vielä Red Bulli tulee tuohon sisartallin Alfa Taurin vaihdelaatikkoon pikkaisen kiinni ja näyttää, että voisiko tulla, mutta ehkä se nyt ei vielä tai enää ole relevanttia tulla edes sieltä. Tosin myös hienosti, virheettömästi, ei penalteja 7. sijalla, joka tarkoittaa sitten sitä, että kun tosin on pysynyt tuossa 3 sekunnin sisällä Eutukseen, tosin nousee maaliin tullessa Eutuksen ohi, eli Daniel Vingis, Juti, Saksan pähkinä, askelos, tosin ja Eutus tulee olemaan nyt sitten tuo, kun nämä kaverit maaliin tulee. Ja siihen sitten seuraavana Jepulis tulee 8. Pikkasen siellä viimeisessä Alfa Romeollakin hardeella rupee piirtämään, mutta varmasti 8. sija hänelle. Pisteitä plakkariin. Kalle 9. McLarenillaan 2 pistettä. Vai onko nuo penaltit nyt sen näköiset? Kyllä siellä on Teemu ja Kalle samat sekunnit päällänsä. Varmasti 9. maaliin. Teemu tulee sitten 10. vaikeuksien jälkeen. Vaikeuksien kautta maaliin. Ja pienet piruetit, puolikkaat piruetit sinne vielä tallille. Mikko Holle, sitten se kuuluisa Dirtin mainitseva kultainen ananas. Kun karviksen kisa on jo tullut päätökseen, hänet on kierroksella tosiaan otettu. Siinä saatiin kaikki maaliin, hieman ehkä seesteinen kilpailu, muutamia välähdyksiä siellä sun täällä. Mutta nyt taitaa olla sillä, että koska Daniel nappaa
täyden pistepotin. Nyt en aivan varma, täytyy nähdä tuosta listasta, että tuliko se nopein kierros nyt sitten kenelle. Mutta 25 pistettä joka tapauksessa Danielille tuon 137 pisteen päähän. Kelpaa nimittäin samppaniaa suihkutella toisena Wingis ja Juti kolmantena Williamsilla sitten. Ja Saksan pähkinä tosiaan neljäs. Wingis sitten nousee tosiaan Jutin ohi noissa pisteissä. Nopein kierros Teemulle, joka nappaa nyt sitten kaksi pistettä, koska tulee kymmenentenä maaliin. Sehän on oikein hieno temppu. Se piste tai tuloslista on siis tässä. Daniel hienosti suvereenin voittoon, toisena Wingis ja kolmantena Juti. Saksan pähkinä neljäs, viides Askeelos, kuudes Tosin, seitsemäs Eutus, kahdeksas Jepju, yhdeksäs Kalle, kymmenes Teemu. Ja myös nopein kierros 1.35.194 sinne, eli kaksi pistettä Teemulle. 11 Mikko H, 12 Karvis, 13 Mr. Gamer ja sitten Mr. Gamer on ensimmäinen keskeyttäjä. Harju Hurja, Mikelis ja Toni myös keskeyttäneiden listalla. Siellä Jutsikin mainitsee chatissa, että Mikelis ei näin lupas, että ottaa voiton. Valitettavasti voittoa tänään ei ollut lähimainkaan, sen verran huono onninen kisa oli Mikeliksellä. Siellä myös Hans Salosensaari muistuttaa, että saa nähdä, mitä lukuja on sitten tuloslistalla. No, 32 sekuntia, kun siellä jossain oli. Virallisia tuloksia tosiaan nyt sitten odotellessa. Ne tässä huomenna ehkä, jos ei tänään. Ilmesty tuonne Discordin puolelle. Tämä oli siis F2 USA:n kilpailu. Erittäin iso kiitos kaikille katsojille ja chattiin keskusteluun osallistuneille. Ensi viikolla viimeistä viedään, eiköhän sitten tuo Lehtonenkin ole palautunut tänne selostamon puolelle. Portugalissa mennään sitten niin F3, F2 kuin sitten Divarinkin puolella ja sitten siellä on myöhemmin vielä nuo Imatran ajot, jossa sitten on tuota ESM Nanitskia jopa ihan television välityksellä. Ne kannattaa laittaa nyt erittäin isolla sinne seinäkalenteriin niin, että sen näkee vauvat, vaarit ja mummat ja naapurit ja vielä heidän koiratkin. Minä olin Edinomainen, ottakaa Dirty Racingin somet haltuun ja ensi viikkoon sitten uusien GP:den muodossa. Hyvää torstai-illan jatkoa ja tulevaa viikonloppua. Kiitos.